Eli siirrytään tota spektaakkelin toiseen ulottuvuuteen, joka me ollaan käyty kerran kanavalla, mä en tiedä kuinka paljon tässä on uutta. Mutta siis äh, tämä iso pyhyyttä rikkova tekijä, eli joku on sillä, että en, mä en kyllä niin halua tehdä palkkatöitä. Ja sitten joku on sillä, että mieti, jos meillä on kylä, ihmisiä ja sinne tarvitaan ruokaa ja sä kieltäydyt metsästämästä ja ne kaikki vanhukset kuolee nälkeä. Onko tämä sun mielestä ok? Mä puhun palkkatöistä. Ei, mutta niin kuin kaikki palkkatyö on sitä, että ruokitaan vanhuksia, jotka kuolee nälkään. Mieti, mitä hyvinvointivaltio toimii. Ne verovarat ja kaikki muut. Onko jotain muita asioita, mitkä vaikuttavat verovaroihin? Onko se jotain tiettyjä toimia, finanssimarkkinoilta tai muuta, jotka jollakin tavalla vaikuttaa talouteen? Ei ole, Älä täällä tämmöisiä kysellä. siis finanssimarkkinat, jos, jos finanssipuolella ei tähtäisi asioita, niin meillä ei olisi rahaa hirveästi. Siellä ei ole mitään aspekteja, mitkä jollakin tavalla vaikuttaa tosi negatiivisesti meidän talouteen. Mä en tiedä mitä sä puhut Lehman Brothersista, mä en tiedä mikä se on. <coughs> se so, on siis mielenkiintoista, että meillä on jotain tiettyjä instituutioita, joiden tietyt ratkaisut heijastuu maailmantaloudellisesti äärimmäisen isoilla tavoilla. Ja sitten me ollaan silleen, tää ei yksi ihminen ei tee töitä. <tos> <tos> tota, mm. Mitäs kahvissa lukee? Tää oli juhlamukan tumma paahtoa, mutta mä voin yrittää ennustaa kahvipuruista jotain. Ei tässä ole kyllä kahvipuruja, tää ei ole pannukahvia. Mm. Hyvältä näyttää. Alma Tuuva lopetti opiskelun ja vapaaehtoisesti työttömäksi ja sen ansiosta hänestä tuli itsensä mielestä yhteiskunnalle entistä hyödyllisempi. Vuonna 2019 Alma Tuuva joutui lopettamaan journalismin opinnot ja jäi vapaaehtoisesti työttömäksi. Opinnot päättyivät, koska kuukaudet loppuivat, ja opinto-oikeuden säilyttääkseen Tuuvan olisi pitänyt maksaa koululle. Se 250 euroa olisi ollut vaikea hankkia, vaikka olisin päässyt takaisin kouluun. Ei minulla olisi ollut varaa rahoittaa opintoja, niin Tuuva sanoi. Mä mietin vaan, että jos olisi vielä käynyt ne opinnot loppuun, niin sit on näin vaan sitten Siellä paljon rahaa luvassa ja todella hyvä työasema. Päätökseen liittyy muutakin. Tuuva oli nuorempana tehnyt perinteisiä töitä, ollut esimerkiksi Hesburgerissa ja myynyt torilla marjoja. Opintojen ohessa hän oli ollut lehtitaloissa harjoittelijana. Työ ei oikeastaan koskaan tuntunut hyvältä. Tuuba koki, että hänet oli koko elämänsä ajan yritetty tunkea keskiluokkaiseen muottiin, johon hän ei sopinut. Tuuba halusi katsoa, mitä tapahtuisi, jos hän lopettaisi epätoivoiselta tuntuvan pinnistelyn. Siksi hän jäi elämään tukien varaan. Nyt hän sanoi, että se oli paras päätös sekä hänen että yhteiskunnan kannalta. Tämä on siis sellainen asia, mikä meillä on aina ollut läsnä yhteiskunnissa. Jos me puhutaan akateemisista aloista, taidealoista, myös journalismista, sisällöntuotannosta, mistä tahansa, niin aika monesti niissä päädytään tilanteisiin, missä ne ei tuota tarpeeksi rahaa, ja sitten kulttuurikentälle mulla on ihmisiä, jotka tota, käytännössä suurin osa tuloista tulee tuista, mutta sitten sitä ei välttämättä ääneen jos on joku artikkeli, missä haastellaan jotain tyyppiä, joka on tehnyt jonkun uuden taidekokonaisuuden tai muuta, niin siinä ei välttämättä sanota, että tämä tyyppi on muuten työtön ja elää tuilla. Että sitä ei välttämättä mainita siinä, mutta se on yleensä totuus siellä taustalla. Koska jos me katsotaan mitä tahansa tilastotietoa, mitä aiheesta on, niin kaikki kirjallisuustuotanto ja muu, niin että mitä kirjailijat pystyvät keskimäärin tienaamaan vuodesta, varsinkin tietokirjailijat, <coughs> niin se ei ole ihan kauhean paljon. Niin sitten tietenkin, jos me katsotaan tätä hyvää analyysiä, eli jos, mitä, mitä rahaa joku asia tuottaa. Eli jos joku tietää tienaa 10 tonnia sen myynnillä, niin se on 10 000 plussaa yhteiskunnalliseen hyvää. Jos joku tekee jonkun tietokirjan jota, jostain tietystä aiheesta, esimerkiksi toisesta maailmansodasta tietenkin, ja siitä, että tota, miten kollaa kestää, <coughs> niin no, okei, okay, nämä yleensä on vähän suositumpia, mutta ei näkään nyt ihan semmoisia, että niinku ihan hirveän isoille rahoille pääsee niin me voidaan katsoa vaan, että okei, no tämä kirja tuotti vuodessa 2000 euroa myyntiä, eli tämä oli 2000 euron arvon, eli tämä huumedealeri teki tärkeämpää työtä. Näin me voidaan päätellä. Toki jotkut fiksut on silleen, että hei, kaikki laiton työ on automaattisesti pois tästä kalkyylistä, eli katsotaan mieluummin tätä äh, finanssityyppiä. Äh, tämä finanssityyppi aiheutti tämmöisen romahduksen järjestelmässä, jonka seurauksena tota, äh, tuli heijasten vaikutuksia ja useamman maatalous. talous... Niinku, romahti tämän takia, hmm. mutta sitten me voidaan myös sanoa, että se maksoi veroja sama. <kliopiikko> tai todennäköisesti ei maksanut, mutta mut sovitaan, että se maksoi veroja. Tämä kompensoi tämän asian. <kliopiikko> Nuoret kokevat riittämättömyyttä. Alma tuuvaan on 31-vuotias. Hän ei ole ainoa ja kokee perinteisen työ- ja opiskeluelämän itselleen sopimattomaksi. Erityisesti nuoret kokevat riittämättömyyttä, ahdistusta ja uupumusta suorittamisesta. Tässä, tässä myös me saadaan hyvä tarina tähän. Muistetaan taas nämä pyhät asiat, moraalivartius. Me olla sillä, että silloin kun Suomi oli ollut sodassa ja Suomea rakennettiin uudelleen, oli vaikeaa, mutta ihmiset teki tosi paljon töitä ja sen kautta Suomi rakennettiin. Nyt me ollaan tässä tilanteessa. Nuoriso on liian heikkoa. Nuorison pitäisi olla vahvempi. Ehkä me tarvitaan uusi sota, että nuorisosta tulee taas vahva sukupolvi. Vahvoja ihmisiä. Vahvoja ihmisiä, jotka ei inise mistään. Niillä ei ole mitään mielenterveysongelmia, niin kuin ei ollut sodan jälkeisessä Suomessa kenelläkään. Ja ne vaan tekee niitä töitä. Ne ei, ne ei puhu, ne ei mieti, ne ei ajattele mitään. Ne vaan tekee töitä ja rakentaa Suomesta parempaa paikkaa. Tämä on semmoinen hyvä tarina, minkä voi laittaa tähän vastenpariksi. Tai sitten voi puhua itsestä, voi olla sillä, että mulla on aina ollut tosi vaikeaa, mä oon tehnyt tosi paljon töitä, mä en ole koskaan ollut iloinen tai onnellinen, mutta mä oon maksanut veroja ja mä oon tehnyt töitä. Mä tuun kuolemaan onnellisena ihmisenä, koska mä oon tehnyt niin paljon töitä. Ja se, kun mä oon tehnyt niin paljon töitä, niin se on tuonut maan lähemmäksi Jumalaa. Et, Jumala arvostaa niitä, jotka on ahkeria ja tekee tosi paljon töitä. Ja mä voin kuolla iloisena sen takia, koska mä oon ollut tosi ahkeria ja tehnyt tosi paljon töitä. Tämä on myös toinen tarina, mitä voi tarjota vastauksena. Asia on eskaloitunut koronakriisin jälkeen, mutta se on ollut nähtävissä jo vuodesta 2015 asti. Siitä lähtien uupumusoireilu on lisääntynyt suomalaisissa oppilaitoksissa. Myös työelämässä nuorilla sakkaa. Työkyky eli kyky vastata työn vaatimuksiin on heikentynyt viime vuosina. Suomen elä, suor, suurimman eläkevakuuttajan Kevan vuonna 2022 työhyvinvointitutkimuksen mukaan yhä harvempi julkisen alan alle 30-vuotias kokee työssään innostusta tai työn iloa, ja työkykynsä hyväksi kokevia määrä on laskenut. Tässä me voidaan taas antaa vastauksena, että sulla on vapaa tahto olla heikko tai vahva ihminen. Jos sä haluat olla heikko, se on sun vika. Eli miten me voidaan vastata tähän kriisiin on se, että me vaaditaan, että tuleva sukupolvi on vahvempi. Ne on niin heikkoja. Asia on ratkaistu, mutta todennäköisesti tilasto tulee olemaan pidempään samoja, koska on jotkut asiat, jotka vaikuttaa siihen, että mikä tätä asiaa tuottaa ne voi olla sellaisia asioita, että miten ihmiset raportoi hommia. Eli siis kun nähdään kaikki vain subjektiivista raportointia, oletko se iloinen vai et, niin joku ihminen voi osana jotain kulttuurimuutosta kiinnittää enemmän huomiota. Että se, mikä oli, on nykyään ikävää, niin lasketaan paljon ikävämmäksi kuin mitä se joskus aikoinaan oli. Tällainenkin ilmiö voi olla tiettyjä yksilöiden tasolla, jotka vastaa näihin kyselyihin. Mutta se on aina vähän semmoinen, että me ei oikein voida koskaan objektiivisesti mitata ihmisten päänsisäistä maailmaa tai kärsimyksen määrää on vähän hankala objektiivisesti mitata. Ihmiset kokee vähän eri tavalla eri kärsimykset ja niin edespäin. Ihmisillä on vähän erilaista resilienssiä, että mitä ne kestää, niiden vastainkäymisiä ja niin edespäin. <coughs> Mutta me voidaan sen takia vaan luottaa lähinnä siihen, että jos tutkimuksessa sanotaan, että suuria sä kokee, että niin kun, hei mä en ole iloinen, niin se on yleensä joku hälytysmerkki. Ja sitten me voidaan miettiä, mitä me tehdään sen asian kanssa, mutta mä voisin siitä sanoa, että se on vähän väsynyttä verrata ajan ja Suomeen ja, pu ja puhua sitten myöskin jostain niin kuin vahvemmasta sukupolvesta, kun se ei oikein tuota mitään. Siis sehän on vain tyhjää puhetta. Mä, mä en usko, että, niin kun, että jos siitä puhuu, niin jossain vaiheessa me yhtäkkiä vaan muuttuu se nuoriso se, vahvaksi sotilaalliseksi ja lihaksikkaaksi ja va voimakkaaksi toimijaksi, joka tota, rakentaa Suomeen tosi korkeita taloja, jonka seurauksena Suomi on tosi mahtava maa ja kaikki muut on peloissaan siitä, miten mahtava maa Suomi on. Miksi tästä ei tule mitään? Tuuba kuvaa tavallisen työelämään sopeutumattomuuden ja riittämättömyyden tunnetta näin. Usein tarjotaan aina samoja ratkaisuja, että yritä kovemmin, treenaa, syö terveellisemmin. Kun yrität ja yrität aina pari kuukautta eikä onnistu, se on tosi raskasta. Epäonnistua uudelleen ja uudelleen. Kun Tuuva jäi työttömäksi, hän alkoi pohtia sopeutumattomuuttaan uusista näkökulmista. Ehkä kyse ei olekaan siitä, että olisin jotenkin viallinen. Mietin, että ehkä työelämä itsessään on sellaista, että siellä on tosi vaikea pysyä terveenä ja huolehtia itsestään. Tässä on myös mielenkiintoinen vastaviesti tähän, joka on sillä, että totta kai työelämä on ihan hirveätä ja kukaan ei ole onnellinen siellä, mutta niin se pätee meihin kaikkiin, että miksi sä niin lähdet tästä diilistä pois. Meidän kaikki ei pitää olla yhdessä tosi epäonnellisia. <tos <tos mä sanon, että se on ainoa tapa argumentoida tätä vastaan, mutta se on mielenkiintoinen tapa jotenkin olla samaa mieltä, mutta samaan aikaan olla sillä, että näin tämä vaan on ja mikään ei voi muuttua. Hmm. Kuin väkivaltainen parisuhde. Tuu ajattelee, että työsuhde on usein toksinen valtasuhde, jossa työnantaja käyttää työntekijää hyväkseen. Vastatarina. On, mä tunnen hyviä yrittäjiä, jotka on tosi hyviä tyyppejä, ei pidä paikkansa. Ja okei. Okay. Miksi tekisit superraskasta työtä pienellä palkalla ja antaisit elämäsi sillä ja et saa siitä mitään? Jos kaikki mahdollisuuksien rajoissa olevat työpaikat ovat tuollaisia, on ehkä parempi olla ottamatta niitä vastaan ja vaatia parempia ehtoja. Tuuvan mielestä myös lainsäädäntö on työntekijälle epäedullista. Esimerkiksi karenssijoijat. Työntekijän on vaikeaa irtisanoutua, vaikka pomo kiusaisi työntekijää, koska karenssin takia ei saa työttömyyskorvosta. Tuovan mielestä asia voi verrata väkivaltaiseen parisuhteeseen, josta väkivallan kokia ei pääse irti, jos on taloudellisesti riippuvainen toisesta. En tiedä, halusinko antaa ideoita oikeistolaisille, mutta siis ää, jenkithän on hoitanut tämän asian hyvin sillä että kun siellä on tota, niin kuin vakuutus, terveysvakuutus on sidottu työnantajaan ja me tiedetään, että siellä on aika korkeat kustannukset terveydenhoidon suhteen, niin sä voit menettää sen vakuutuksen ja se voi olla semmoinen asia, että sulla voi vaikka perheessä olla niin semmoinen tilanne, että ilmaista vakuutusta ei, ei niin voi tapahtua tosi ikäviä asioita. Ja sitten työnantaja on silleen, että hei mä tiedän, että voi tapahtua aika ikäviä asioita, jos sä olisit potkut. Ehkä sun kannattaisi tehdä tämä asia. on silleen, että mitähän mä nyt tässä voin vapaana yksilön tehdä. Mä voin antaa mun lasten kuolla tai mä voin olla täällä töissä tässä tosi ikävissä olosuhteissa. Äh, niin voidaan luoda lisää tämmöisiä asioita ja yksi on se, että me voidaan yksityistä tota, enemmän ja enemmän meidän julkista terveydenhuoltoa ja sitten samaan aikaan luoda näitä vakuutusjärjestelmiä. Ja ne vakuutusjärjestelmät voi muuda sillä, että hei, kyllähän yksityinen terveydenhuolto toimii ihan hyvin, jos sulla on vakuutus ja se voi olla työnantajan antama se vakuutus. Kaikki voittaa, ei sulla tarvitse maksaa ihan hirveät määriä, vaan se vakuutus hoitaa se asian. Kaikki on hyvin. Uh, ja sitten niin no, sosiaaliturvassa on juuri näitä asioita, niin esimerkiksi tämä karenssiaika, mutta sinne voi leipoa kaikenlaisia muitakin asioita, jotka tekee tosi hankalaksi sen, että se työntekijä itse irtisanoutuu, että se joutuu tosi huonoon taloudelliseen tilanteeseen jolloin työntekijä voi kohdella paljon huonommin. Ja jos työntekijä voi kohdella huonommin, niin se voi myös tarkoittaa, että työntekijästä voi hyötyä paljon enemmän, koska sä voit vaatia te sen tekee asioita, mitä se ei halua tehdä. Ja ne asiat voi olla sellaisia, että ne hyödyttää sua taloudellisesti. Tai ihan vaan se, niin huvien ja urheilun vuoksi. On hauskaa tota, kontrolloida muita ihmisiä. Niin sit sä voit saada myös siitä henkilökohtaista iloa ja onnellisuutta. Mutta siis, jos on hyvä yrittäjä, jos on tämmöinen hyveellinen yrittäjä, niin se ei tee näin. Et se ongelma että jos on paha yrittäjä, niin se tekee näin. Niin me voidaan ratkaista se sillä, että me taas kerran mennään yleiseen moraaliin ja me närkästytään, niin ollaan sillä, että onpas ikävä yrittäjä, kun se tekee tämmöisiä asioita työntekijöille. So, so. Ja sitten me voidaan sosiaalisen oikeuden kautta muuttaa asioita, me voidaan canceloida se yrittäjä. Toinen ratkaisu on se, että me juridisesti ja rakenteellisesti tehdään sellaisia asioita, että on kyseessä sitten todella hyveellinen yrittäjä tai tosi pahellinen yrittäjä, niin kumpikaan ei voi vain yksinkertaisesti tehdä niitä asioita, jotka on huonoja asioita. Näinkin voi tehdä. Tai sitten me voidaan lähestyä sille humanistisesti moraalin kautta, että olla sillä, että lähtökohtaisesti ihmiset on todella hyviä ja hyvällisiä ja jos me vaan saadaan koulutettua niitä semmoiseksi, niin pahoja asioita ei tapahdu yhteiskunnassa. Niin ja sitten jos meillä on ihmisoikeudet, se on toinen asia. <laughs> jos sulla on ihmisoikeuslappu, joka sanoo, niin se myös estää. Esimerkiksi Yhdysvallat on ratifioinut niin kirjoittamisen vastaiset asiat YK niin on tota, julistuksissa ja muussa. Ja se, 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 mä en tiedä, mikä on kuantanoma Bay, mutta siis, niin asiat menee tosi hyvin. <laughs> se oli itse mielenkiintoista, koska se siis tulkittiin vähän eri tavalla. <laughs> Yhdysvallat harrasti vähän juridista tulkintaa siinä, mikä lasketaan kidutukseksi. Sillä, en mä voi olla vastuussa siitä, että jollakin tulee tosi paljon traumaa tästä. Niin se on meidän kontrolli ulkopuolella. Et niin sitä, että mä niinku tota, otan jonkun vasaralla hakkaa jonkun naamaa. Siis se on kidutusta. Mutta jos, mä, jos mä teen jotain tiettyjä asioita, mitkä liittyy ihan normaali vaan siihen niinku tai muuhun toimintaan, niin mä voisin sille mitään, jos sille tulee trauma. Miksi se on niin heikko ihminen, että ei ole kidutusta. Tämä on normaali proseduuri. Ja sen jälkeen joku, joka ei ole kidutusta, oli ok. Nice. Mä se tätä Tuuva mielestä kapitalistinen järjestelmä on mätä. Oikeasti tärkeistä töistä, kuten hoivaalan opettajien ja siivojan töistä, ei maksata riittävän suurta palkkaa, mutta investointipankkiiri elää leveästi. Yleensä työpaikoissa on tarkoitus tehdä jostain toista tyyppistä rikkaampi. Jos haluat olla hyvä yhteisön yhteiskunnan jäsen, siihen on parempiakin keinoja kuin vain työnteko. Aa, mutta tähän on argumentti. Ä jos me muistetaan mun aikaisemmin sanottua se, että jos jostain maksetaan paljon rahaa, niin se on sama asia kuin se, että se asia on sen verran hyvä. Eli jos joku saa 100 000 euroa palkkaa tai mitä tahansa muuta tota, bonusjärjestelmää, osaketta tai mitä tahansa tällaista, niin se on tarkoittaa, että se tekee niin arvokasta työtä. Eli se on yhteiskunnalle arvokasta. Niin sen takia, jos on investointipankkiiri ja saa niin paljon rahaa, niin se on oikeutettua. Miksi se on oikeutettua? koska järjestelmä maksaa tosi paljon rahaa. Se on oikeutettua, koska järjestelmässä se koetaan hyväksäseksi ja se on hyvä asia, koska se oikeuttaa järjestelmässä. Tämä on taas hyvää moraalista päättelyä, mitä voidaan harrastaa. Yleensä työpaikoissa on tarkoitus tehdä jostain toista tyypistä rikkaampi. Jos haluat olla hyvä yhteisön yhteiskunnan jäsen, siihen on parempia keinoja kuin vain työnteko. Monia ihmisiä tuuman puhe raivostuttaa. Sieltä tukien varosta on hyvä huudella, kun työtä tekevät ihmiset mahdollistavat tuilla elämisen. Hmm. Jos me puhutaan laajemmasta yhteiskunnasta, tässä nyt ehkä hankala vetää analogioita taas johonkin kyläyhteisöön, koska meidän niin kuin, taloudellinen järjestelmä ei ihan suoraan verran siihen. <tuh> Eli jos me nyt taitaa jotain sellaista kyläyhteisöä, niin äh, nehän kerää yhteisesti resursseja, äh, ja ne ei voi suoraan niin kuin, olla antamatta niitä resursseja, koska työnjakohan menee siis vaikka niin, että joku tyyppi metsästää, joku tyyppi rakentaa ne metsästysvälineet. Niin se ei voi toimia niin, että se joku, joka rakentaa ne metsästysvälineet, se ei saa mitään, koska se ei ole itse metsästämässä. Niin meillä on aika selkeä ymmärrys siitä, että se myös saa sitä, koska se mahdollistaa sen. Sen työ on osa sitä isoa prosessia, joka mahdollistaa sen. Niin tietys mielessä. Äh, meillä on silloin verotus siinä järjestelmässä, joka toimii niin, että käytännössä ne, jotka metsästää, niin osa niistä lihoista menee myös sille, joka rakentaa niitä työkaluja, vaikka se ei itse siinä metsästämisessä mukana, koska kaikki ymmärtää, että niin on pakko olla ne välineet, millä ne metsästää. Mutta miksi tätä ei voi suoraan vetää analogiana nykyjärjestelmään, on se, että meillä on erillään raha ja meillä on erillään materiaaliset resurssit. Eli kun me maksetaan rahana verot, niin se on periaatteessa sitä, että me joka rakennan niitä metsästysvälineitä, niin se menee rahana yhteiseen puoliin, mutta se raha ei myöskään ole sidottu mihinkään resurssiin. Se rahan määrä voi olla ihan mitä tahansa riippumatta siitä, että kuinka paljon lihaa on kärrätty sinne kyseiseen kyläyhteisöön. Joskus aikoinaan, niin kuin, kun se oli sidottu kultakantaan, niin siinä on joku yhteys johonkin oikeaan maailman resurssiin, mutta nykyään meidän Fiat-rahalla ei ole joilla se systeemi on kirjanpito, eli se on plussaa ja miinuksia tietyllä tavalla. <coughs> Yksityisellä markkinoilla on X määrä rahaa, julkisella puolella valtiolla on X määrä rahaa. Tämä toki nyt vaihtelee sitten, minkälainen keskuspankkisysteemi on. Onko se Euroopan unionin keskuspankki, onko se Yhdysvaltojen keskuspankki. Myös toki sitten sekin, että joissakin järjestelmissä rahan arvo on esimerkiksi sidottu dollariin, jolloin sit siinä on vähän erilaiset finanssipoliittiset instrumentit takana tai kyvykkyydet tehdä asioita. Ja sitten se raha toimii signaalina. Eli jos mulla on X määrä rahaa julkisena toimijana, niin mä oon sillä, että kirjanpidollisesti siirretään kaksi miljoonaa. Ja tämä siirretään joko julkiselle toimijalle tai yksityiselle toimijalle, joka rakentaa näitä teitä. Ja sitten siinä niin taas kerran ei mitään tekemistä niiden oikeiden resurssien kanssa, vaan se on vaan rahaa, jota siirretään mutta on aina vähän vaikea ehkä sillä ihmisten intuitiivista tajuta, että raha ei ole sidoksissa materiaalisiin asioihin. Koska kaikki, kyllä ne on, koska hetkinen, mä saan kaupasta X määrän materiaalia, jos mulla on rahaa ja se on vaihdannan välinen. Mutta mm. sitten isossa mittakaavassa se ei ole Mutta tämän takia me törmätään jatkuvasti tähän, että, kun, että ähm, just tähän ongelmaan, mikä syntyy tästä intuitiosta, että raha on sama asia kuin materiaaliset resurssit, eli että jos joku tekee työtä ja saa korvausta siitä 10 000 euroa, niin mä ajatellaan, että sillä on 10 000 materiaalista asiaa tyylisesti. Ja sitten sillä on 10 000 materiaalista asiaa, että se voi luovuttaa tai antaa. Ja näinhän ei ole vaan se on kirjanpidollinen toimenpide, vaan että se vaan siirretään ykköseen ja nollia eri paikkoihin digitaalisessa äh, kirjanpidossa. <coughs> Eli periaatteessa pitää vähän niin tyhmäntää aika paljon, että se ymmärtää. Ja sen takia, niin me vasemmistolaiset ollaan niin tyhmiä näissä talousasioissa. Mm, jo. Rikas on fiksu, köyhä on syntinen. Helsingin yliopiston sosiaalietiikan professori Jan Hallmaa sanoi, että yhteiskunnassa on kaksoistandardit rikkaille ja köyhille. niitä, jotka elävät tuilla eivätkä mene töihin. Heillä ei saisi olla koiraa, eikä hyvää puhelinta ja heidän pitäisi syödä lanttua. Samalla ihailemme heitä, jotka sijoitusomaisuuden turvin vetäytyvät työelämästä ja kiipeilevät vuorilla. Rikas on fiksu, optimoi ja köyhä taas laiska Hallmaa sanoo se tilanne, mikä jollakin esimerkiksi voi olla, tästä taas tullaan siihen, että mikä on työ, miten joku arvo lasketaan, mutta esimerkiksi sulla voi olla joku periä ja se perii jonkun tietyn tontin ja se perii jonkun tietyn osakassalkun. Ja sitten kun se saa ne, niin ne tuottaa X määrä rahaa jatkuvasti, ja sitten se on sillä, että mä tuo, sit se on silleen, että mä tuotan yhteiskuntaan x määrän hyvää ja maksan vielä y määrän veroja. Tämä on hyvä asia. Mutta sitten, jos me taas tyhmennetään itseämme ja mietitään, niin siinä on joku sama asia, mikä on olemassa, josta on omistuskirja, että tämä tyyppi omistaa tämän asian ja sen takia se saa x määrän korvausta siitä rahallisesti. Mutta mitä hyödyllistä se tekee yhteiskunnalle siinä? No me intuitiivisesti taas mietitään sillä että no se hyvä siinä, että se voisi esimerkiksi vaan muuttaa pois Suomesta, viedä kaikki rahat pois. Ja tietenkin siis se tontti yhä olemassa materiaalismaailmassa, mutta se tyyppi muuttaa muualle ja maksaa verot muualle. Ja mä alasin, että koska se ei tee tätä, niin se on moraalisti hyvä ihminen. Ja se on moraalisti arvokas ihminen ja se tekee arvokasta työtä. Tämä on se niin meidän päättely tässä asiassa. Mutta tähän on periaatteessa vain valtasuhteiden kautta tehtyjä sopimuksia. Että tämä ihminen ansaitsee nämä korvaukset, nämä ihmiset, jotka työskentelevät tällä tontilla, ansaitsee vain pienimmän osan siitä, vaikka ne on ne, jotka suurimmaksi osaksi niinku jalostaa ja tekee niitä asioita, jotka hyödyttää sitä tonttia. Syytä tällaiseen ajatteluun on monia. Esimerkiksi media ja some, jotka esittelevät rikkaita vapaaherroja ja rouvia ihan noivassa valossa. Katsomme heitä ja mietimme, että minäkin haluan tehdä mitä lystää. Toki näillä on ongelma, mitä me käytiin joskus läpi VV-konttisen videoissa. Eli tota, kun on tämmöisiä tiettyjä mm, yritysinfluenssereita, rikkaita ihmisiä mitä tahansa, niin ne joutuu tekemään kahta ristiriitasta viestiä. Ne joutuu viestiä sitä, että on tosi helppoa, mulla on tosi mukava elämä, kaikki on onnellista, kaikki on siistiä. Mutta hei, älä nyt vaan luule, että mä oon huono ihminen. Siis öö, mä oon tehnyt hirveän paljon töitä mulla on oikeasti tosi rankkaa sittenkin. Oikeasti mulla niin tää on hirveä määrä vastuuta, oikeasti tää on ihan hirveätä, mutta tämä vaan näyttää tältä. Ja sitten sä kysyt, no miksi sä näytät sen tämmöisenä? Eikö tämä on myös sama aikaa siisti, siis jokaisen pitäisi pystyä tekemään tätä, jokaisen pitäisi halua tehdä tätä, mutta miksi, eikö, ei, se joutuu aika hankalaan solmuun sit yrittää selittää auki sitä, että miksi samaan aikaan äärimmäisen rankkaa hirveätä ja se vaatii tosi paljon itältä ja samaan aikaan sit se on niinku todella mahtavaa, onnellista, hienoa ja niin edespäin ja helppoa. Ihmiset haluavat perustaa yrityksiä ja lukea HS-visiota vapauden kaipuun vuoksi, ja vapautta kaipaa myös työelämän ulkopuolelle jättäytyä. Kyse on molemmissa siitä, että koetaan perinteinen työelämä ahdistavana, Tuuva sanoo. Hallamaa mukaan vapauden ja oikeuksien yksipuolinen ihanainti on haitallista, sillä todellisuudessa kukaan ei pärjää yksin. Tuilla ei voi elää ilman muiden verorahoja, ja kukaan ei pysty menestymään yksin muista riippumatta. Vääristyneet ihanteet riippumattomuudesta syövät koko systeemin perusteita, Hallamaan sanoo. Ö, yksi asia, mitä tämä voi myös hahmottaa, on, että jos me otetaan se tota, esimerkki siitä kylästä, niin siellä voi olla vaikka kylän vanhin, joka on sillä että itse asiassa mun perhe omistaa 90 prosenttia tästä kaikesta. Ja sitten okei, okay, no niin kai sitten. Öö. Ja sit, kun se omistaa 90 prosenttia kaikesta sen jälkeen, kun se on saatu sovittua, niin sitten kaikki katsoo, että tämä tyyppi on kaikista merkittäväni ihminen täällä. Tämä tuottaa kaikista eniten meidän kyläyhteisöä, koska tämä omistaa tämän paperin mukaan hetkinen, mä katson tätä paperia, ja 90 prosenttia kaikista, niin tämä on kaikista tuottavin henkilö täällä koko paikassa. Mutta se pystyy vasta tapahtumaan sen jälkeen, kun se on kirjoitettu se paperi, missä näin todetaan. Ennen sitä tilannetta se ei ollut tuottavin henkilö siellä kyseisessä paikassa. Mutta onneksi meidän rationalisointi toimii. Kun ne ihmiset on lukenut sen paperin, jos lukee, että A, 9 prosenttia, niin on sillä että hetkinen, tässä ihmisessä on kaiken ominaisuuksia. Tämä ihminen on tosi ahkera, tämä on äärimmäisen viisas ja älykäs, tai itse asiassa sata kertaa älykkäämpi kukaan meistä, tai itse asiassa sata kertaa ahkerampi kuin kukaan meistä. Et mä teen kahdeksan tuntia duunia päivässä, mutta tämä tyyppi tekee 800 tuntia päivässä töitä. Et niinku, tähän siis järkevää, että asia on näin. Joo, joo, totta kai. Joo. Ja sitten sillä on paljon vastuuta, kun se omistaa 90 prosenttia kaikesta. Et me voidaan käydä kaikkea tämmöisiä keloja meidän päässä. Ja maailma hyvä paikka sen jälkeen, kun se omistaa 90 prosenttia kyllä yhteisön kaikista asioista. <coughs> Mutta kuten me muistetaan, niin se kyläyhteisö, ne verot, niin sehän on silleen, että kaikkien työpanos tuottaa jonkun tietyn määrän resursseja ja se on yhteisessä puolissa, missä ihmiset saa eri perustein siitä niitä asioita. Eli toisin sanoen se kaikki ihmiset isona yhteisönä tekee asioita ja kontribuoi niihin asioihin. Ja sittenhän me voidaan miettiä sitä kyseistä yhteisöä yltäkylläisenä tai sitten semmoisen, että niillä on tosi vähän niitä resursseja. Yltäkylläisenä se voisi olla vaikka niin, että no on silleen, hetkinä, meillähän ei ole tarvetta näin monelle metsästäjälle tai työntekijälle. Itse asiassa meillä on vain X määrä työntekijöitä, mitä me tarvitaan. Lop, loput voi olla ehkä reservissa. Mutta sitten joku on silleen, että hetkinä, jotkut ihmiset on reservissa, eihän ne sitten ansaitse mitään. Ja sit ne on silleen, niin mitä mutta mutta väliä silloin, koska me ei niin kuin, jos me otetaan ne väkisin, niin me, meillä on vain ylimääräisiä tyyppejä tekemässä töitä, millä ei ole mitään merkitystä, kun meillä on vain tämä X määrä, mitä me tarvitaan. sitten joku on silleen, no, mutta tähän pitää keksiä joku rationalisointi. se on noiden vika, on heikkoja ihmisiä, ne on huonoja ihmisiä, koska ne on reservis. Mutta sitten joku on silleen, niin siis kun tämä on meidän systeemi, ei meillä ole mitään muuta järkeä tehdä tätä. Sitten joku on silleen, no mutta mä haluan nyt sanoa näin. sitten meillä voi olla puutteellinen yhteiskunta, Eli että meillä ei olekaan tarpeeksi resursseja ruokkia kaikki ihmisiä. Niin sitten tämmöisessä tilanteessa, jos joku päättää olla tekemättä töitä, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on yhteispuolis vähemmän ja sitten niin ihmisiä kuolee sen seurauksena, koska meillä on X määrä ruokaa, mitä tuotetaan, ja se ei riitäkään kaikille. Ja jos joku olisi töissä, niistä riittäisi enemmän. Nyt sitten tämä kysymys on se, että onko meidän nykyinen hyvinvointivaltio ja muu sellainen, että meillä ei riitä resurssit ruokkimaan ihmisiä tai antaa niille asioita se jää jokaisen pohdittavaksi tässä <coughs> Että jos meillä on yksittäinen alma, joka ei mene torille myymään mansikoita, niin kuoleeko vanhuksia nälkään sen seurauksena? No tietenkin sitten, jos ei se maksa verovaroja, niin kuolee. Ja sitten meidän pitää taas mennä sit siihen miettiä, että mikä tämä rahajärjestelmän merkitys on niinku materiaalisten resurssien suhteen. Joka on raskas aihe. Mutta tota, <coughs> Jotkut analysoivat aika nopeasti, että aina kun joku yksi tyyppi päättää olla työttömiä reservissa, joka on ihan rakenteellisesti ja systemaattisesti jo valmiiksi mietitty ja rakennettu systeemi niin, että näin kannattaakin olla näin pitää olla, niin analysoi sitä aika nopeasti. Nimenomaan tämä, nämä ideologiset työttömät täältä, joka on totta kai ihan hirveän massiivinen os iso osa <tot tota, yhteiskunnasta, on se, joka on aiheuttanut tämän kaiken ikävyyden, mikä meillä on taloudellisesti. Koska jos mä vaan lasken, että nämäkin tyypit töissä, niin se tuottaisi näin paljon verovaroja. Mutta sitten se kysymys on sillä, että vaikka se tuottaisi niin paljon verovaroja, niin mitä hyvää se tuottaa? Ja sitten se toinen kysymys on se, että ää, jos kaikki nämä ideologiset työttömät päättää mennä töihin, niin onko niillä automaattisesti työpaikat, missä ne voi olla? Eli jos mä, jos alan hakea töitä, niin automaattisesti jostain maagisesti tupsahtaa työpaikka mulle. Ja sitten joku on silleen, no jos me katsotaan paljon avoimia työpaikkoja, niin meillä on avoimia työpaikkoja. Ja sitten se kysymys on, että mitä ne avoimet työpaikat on. Ja sitten silleen, että kun avoimia työpaikkoja syntyy, niin koko ajan lisää, mutta niitä myös koko ajan häviää. Tämäkin on ehkä semmoinen hassu ajatus, mutta siis tosiaan joka päivä tulee uusia työpaikkoilmoituksia, joka päivä niitä täyttyy. Ja niitä on X määrä, mitkä koko ajan pyörii vähän samalla tavalla kuin meillä on aina tulee olemaan X määrä työttömiä ihmisiä, koska ihmiset saa lapsia, menee työelämästä pois, tulee YT-neuvottelut, ne päätyy työelämästä pois ja muuta. Et meillä on tietenkin tietty mahdottomuus myös pitää siinäkin mielessä täystyöllisyyttä ihan itsestään selvistä syistä. Tämä kaikki matemaattisesti mielenkiintoisia asioita. Oikeudenmukainen maailma on harhakuva. Haluan ymmärtää hyvin kapitalismikritiikin. Järjestelmässämme pokerin pelaaja voi rikastua, kun vanhuksia hoitaman perushoitajan palkka on pieni. Jotkut perustelevat palkkaeroja sillä, että kuka tahansa voi siivota, mutta kuka tahansa ei voi olla maailman paras jalkapalloilija. Ja Ihmiset eivät kerta kaikkiaan ole tasa-arvoisia. Lahjoiltaan joitain ominaisuuksia arvostaa enemmän. Tämä on mielenkiintoinen, mutta siis ää, kuka tahansa ei voi siivota. <coughs>. Tai siis siivoaminenkin oikeasti taito. Tämä tiedän itse aika hyvin. <coughs>. Siis kuka tahansa voi tehdä, siis, mutta tämä on just tämmöinen mielenkiintoinen mun mielestä sillä, siis, että kuka tahansa voi olla jalkapalloilija, mutta voiko kuka tahansa olla maailman paras jalkapalloilija, se on vähän eri asia, mutta tässä on ongelma tässä analogiassa valmiiksi. Jos mä oon sillä, että hei kuka tahansa voi olla jalkapalloilija, mutta kuka tahansa ei voi olla maailman paras jääkiekko pelaaja, niin jokainen varmaan ymmärtää, että tässä on joku onkaanpa tässä esimerkissä tietyssä mielessä. se siivouksen jälki. Ja se, että kuinka tehokas siivoaja se on, ne on kyllä ihan taitoja, mitä voi opiskella ja oppia. Ja sitten on myös haastavempia siivoustilanteita, vähemmän haastavia. Ja on enemmän, paljon ikävämpiä seurauksia, koska on tiettyjä asioita, mitä siivoit. Jos siivoit väärin, niin ihmisiä oikeasti voi siis kuolla. Jos me vaikka mietitään sitä, että on leikkaussaleja, niin jos, ne ei siiv jos niitä ei siivota hyvin, niin se ei, se ei tiedä hyvää sillä niin kuin niille potilaille, jotka on siellä. Et tai sitten jos mietitään jotain ruokaturvallisuuteen liittyviä asioita. Se on kysynnä ja tarjonnan laki, ja niin se vaan menee hallamaan Sanoa Kiitos heti, <totit> oli professori. Te... Tässä ehkä saattaa olla filosofisesti vähän ongelmallinen tota, vähintä tietysti Maailma nyt vaan on tämmöinen, että tämä on sen takia oikeutettua. Mä en ihan varma, että, että tekeekö jonkun näköisen muun väitteen tästä, mutta siis... Äh... Sanoisin, että tässä on hieman ongelmia ehkä sille, ää, jonkun asian suhteen, mistä joskus David Humekin puhuu. <lipi> Eli siitä, että me ei voida vetää moraalisia periaatteita siitä, miten asiat on. Et, et, jos mä vaan sille, no se on vaan kysynnä ja laki. Eli se on moraalisesti oikein, että näin asiat on. Et mä kuvailen nyt sulle kysynnä ja lain ja sen jälkeen mä totean, että tämä on sen takia moraalisesti oikein. Niin se, ei, se ei toimi moraalisena väitteenä. Se voi olla siis väite, mutta se ei toimi moraalisen väitteenä. Se ei toimi sen tukena, että näin pitäisi toimia. Joku varmaan voisi argumentoida sitä vastaan filosofisesta pohjalta, mutta mun käsittääkseni se on aika hankala yrittää arvostella sitä, koska se on moraalinen väitön muotoa, että tässä on banaani, ja koska tässä on banaani, niin mä saan hakata sut. Niin se on suurin piirtein tämmöinen moraalinen väite. Ja jokainen voi ymmärtää, että se, että joku vaan toteaa, että tässä on banaani, ei voi tarkoittaa, että se voi hakata jonkun. Toki tämä absurdi esimerkki. Tämä kuulostaa niin jo vähän paremmalta esimerkiltä sillä, että tässä voi olla jotain intuitiivista, mutta niin kuin, sit jos me filosofisesti analysoidaan sitä, niin se on aika samanlainen väite loppupeleissä, vaikka se tuntuu intuitiivisesti meille selkeältä. Sitä voi, siihen voi laittaa lisää sanomalla, että jos se argumentti on muotoa, että tämä ihminen ei pysty tekemään toista valintaa tai valitsemaan toisin, jonka takia sillä ei ole mahdollisuutta valita moraalisti toisin, niin on ymmärrettävää, että se toimii vain sillä tavalla, mitä se voi toimia. Tämä toimii jo moraalisena väitteenä, jos näin voidaan osoittaa. Mutta sanon kyllä, että on luulla, että kuka tahansa pystyy se vaikkapa siivoamaan. Okei. Okay. Halmaa mielestä järjestelmän reiluuden puute ei kuitenkaan ole syy passivoitua, koska epäreiluus on realiteetti. Jos olettaa, että jonkun muun pitäisi järjestää asiat, se on oman elämän edellytysten luovuttamista jollekin muulle taholle, oman toimijuuden hylkäämistä. Uh, Mutta mä en tiedä miten kyseinen tota, <coughs> tyyppi on arvioinut tota, uh, näitä väitteitä. Mä en tiedä, onko tämä siis sillä, että hän on lukenut, niin kuin mitä Alma on sanonut, ja sitten reagoi niihin. Mutta varmaan sosiaalietiikan professori ymmärtää siis tässä tilanteessa, että jos me puhutaan toimijuudesta, niin almal nimenomaan on toimijuutta tässä tilanteessa. <tuh> Mutta ehkä hän puhuu jotenkin yleisellä tasolla. Että joku on, mä oletan näin, koska hänen varmaan pitäisi tajuta se sosiaalietiikan professorina. Että jos joku reagoi tähän nykytilanteeseen vaan sille että mä en vaan sitten teen mitään, en... joka on kyllä myös toimiutta. Se on vähän niin kuin semmoinen, että sä päätät olla tekemät mitään. Siis se on tekemistä olla tekemättä jotain. Jos, jos tota, joku ajaa jonkun tyypin yli, ja sitten mä oon sillä, että mä voisin soittaa ambulanssiin, että mä en soitamaan tekemättä mitään, niin se on myös toimintaa, joka johtaa siihen, että se tyyppi kuolee, ja, jota me yleensä ehkä moraalisesti arvostellaan. Ja sitten myös sekin, että äh, meillähän on aina lähtökohtainen oletus yhteiskunnissa, että jotkut muut järjestää asioita, koska me ei voida yksin järjestää kaikkia mahdollisia asioita. Et niin kuin, jos esimerkiksi mä menen tuolla ja huomaan, että tätä tietää ei ole huollettu ja tämä pitäisi huoltaa, niin mun toimijuus ei ole sitä, että aah, no mähän ryhdytään asfalttityöntekijäksi. Mä, mä käyn tilaamassa eri tarvikkeita, lähden korjaamaan tuon tien yksin. Niin me varmaan ymmärretään, että me ei toimita näin, vaan meidän poliittinen ulottuvuus toimijana on silloin verota muuhun yhteisöön, että täällä pitää tehdä jotain, että tämä niin korjattaisi tämä tie. Tai mun kysymys tälle sosiaali- ja On hyväksyttävä, että aina tai edes kovin usein ei ole kivaa. Okei. Okay. Sitten mä voin olla silleen, että okei, okay, tämä tieto on tosi huono ja ihmisiä kuolee sen seurauksena. Mutta tämä varmaan hyväksyä, että ei ole enää kivaa. Ee, ja ahdistus on ihmisen perustiloja. Elämään sisältyy hirveän paljon kaikkea vaiman näköä, surua ja ikävää. Se on normaalia elämää. Haluan mä uskoa, että mikäli nuoriso tosiaan on herkempi haavoittuva kuin Vanhemmat polvet, sellaisia syytöksiä kuulee nykyään paljon, se saattaa johtua perspektiivistä. Nuormat sukupolvet ovat syntyneet maailmaan, jossa yhteiskunta on ollut valmis. Ää... <tos> <tos> mä, mä ehkä sanoisin, että yhteiskunta ei ihan kauhean valmis, on, mutta okei. Okay. Mutta se on lainausmerkeissä. Vanhempi kansalainen on nähnyt, että kaikki palvelut ja muu hyvä on pitänyt rakentaa ja että ne eivät pysy voimissaan ilman jatkuvia, jatkuvaa ponnisteluja. Mä en ihan varma, että kenellä hän puhuu tai mikä tämä tarkempi pointti tässä on. Mun mielestä niin politiikassa on ollut myös nuoremmalta sukupolvelta, että meidän pitää ehkä rakentaa tätä jotenkin. Meidän pitää ehkä korjata tätä, ehkä me pitää muuttaa tätä järjestelmää. Öö, koska kyllä sillä, että jos me mennään 1940-luvunkin Suomeen, niin kyllä selkeä oli valmiita järjestelmiä, joita päätettiin muuttaa. Varmaan kun häimee referenssi toiseen maailmasta. Ja mä en, mä en tajuta tätä, mitä tässä yritetään sanoa. Toimijuus löytyy joutilaisuuden kautta. Alma Tuuva ei lopettanut toimijuutta, vaikka heittäytyi työttömäksi päinvastoin. Hän aloitti pikakahvi Meme Girl-nimisen Instagram-tilin, jossa hän kritisoi kapitalismia ja puhuu erilaisuuden sekä feminismin puolesta, ottaa tilaa, ottaa toimijuutta. Tilillä on nykyään yli 30 000 seuraajaa. Kun hänellä oli tukien, tukien, turvin aikaa pohtia ja ideoida, alkoi syntyä kuvataidetta. Se oli niin laadukasta, että Tuuvan surrealistiset pop päätyivät arvostettuun Nuoret 2023 näyttelyyn. Nyt tu Tuuva kirjoittaa myös kirjaa, johon hänellä on kustannussopimus. Kuten sanottua, niin siis tässä koko keskustelussa ei ole mitään uutta. Se aina, on, mikä siinä on uutta, että jotkut sanoo ääneen asioita. Mikäs Ää, mikä se toinen kirjailija, Ossi Nyman, mulla on sen kirja tuolla, ö, Ossi Nyman jos piti tarkistaa sen takia, tämä sama keskustelu oli joskus sillä aikoina Ossi Nyymanin kanssa, ja Ossi Nyman teki niin, että siis hän päätti niinku nyrkkeillä ja kuluttaa aikaa kirjoittamalla ja nyrkkeilemällä, mä niin se, mikä siinä on, siinäkin oli poikkeuksellista, poikkeuksellista, oli se, että hän sanoi ääneen se, mitä monet taiteilijat ei sano. Eli se, että mä elän teen taidetta. <laughs> tota, ää, kun siis taiteilijat hakee apurahoja, tekee pieniä keikkoja, ää, tekee jotain tilaustöitä, mutta se tosi harvoin, äärimmäisen harvalla riittää siihen toimeentuloon. Ää, jos me, no se voisi varmaan tilastoista katsoa suoraan, mutta me voitaisiin tehdä sellainen kuvitteellinen skenaario, että me, että me poistettaisiin kaikki taiteilijat, jotka ei tuota niiden taiteellisen sen verran, että ne ei tarvitse mitään tukia, plus myös apurahat mukaan laskettuna. Niin mä en tiedä, jäisikö meillä vaikka tyyliin 10 kirjailijaa koko Suomeen tai 20 kirjailijaa koko Suomeen. me voidaan sitten miettiä, että onko 20 kirjailijaa semmoinen hyvä määrä kirjailijoita Suomessa vaikkapa. Mä en tiedä, mikä sen luku nyt olisi, mutta mä voisin veikata, että se ei ole kauhean iso, jos siitä pitää poistaa myös apurahat ja kaikki muut mahdolliset. Et pelkästään myynnillä mitä pystyy saamaan. Ja me varmaan voidaan myös miettiä, että minkälaisia kirjailijoita meillä pelkästään olisi. Hmm. Meiltä saattaisi puuttua kokonaan jotain tiettyjä kirjallisuuden rajoja. Mä en ole ihan varma, onko Suomessa yhtäkään runouskirjailijaa. Toki joidenkin mielestä runoille ei ole mitään merkitystä, mutta mä aloin miettiä, että onko Suomessa yhtäkään runoutta kirjoittavaa tyyppiä, jotka tota, ää, ei, ei pystyisi elämään ilman mitään apurahoja ilman mitään tämmöistä, että kirjastoista maksetaan korvauksia. Tai no maksettavat korvauksetkaan ei ole ihan kauhean isoja, ja, to, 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 vaikka olisi hyvin, hyvin, hyvin suosittu kirjailija. Ää, et en, en, tai sen tiedä, Ää, joku voi korjata, mutta en mä usko, että pystyy tienaamaan 40 000 euroa pelkästään niistä vuodessa. Mä mietin, mikä hänen nyt olisi semmonen, riippuu kyllä vähän missä asuu, Mietin, että olisiko 30 000 euroa vuodessa kyllä ehkä minimi, mitä pitäisi tienaa, että niin kuin oma elintaso pysyisi. Mutta tämä on tosi, tosi kontekstuaalista, missä osat, onko sinulla perhe ja niin edespäin, ja mitä muita mahdollisia menoja sulla on, vai terveyteen liittyen näin. Kymmenen kirjailijaa, jotka kaikki kirjoittaa aikuisten kirjallisuutta, olisi kiva. No se varmaan voisi. Toki mä en tiedä, riittäisikö se. No ei, niin, jos, niin. Mietit, jos lukee pelkästään niitä ja riittäisikö se määrä niitä kirjoja itsellä, jos harrastaa sitä. Että olisiko sitten sellainen tilanne, että mulla on loppunut kaikki luettava. Havelin lapsena, että minusta tulisi kuvataiteilija ja kirjailija ja nyt olen saavuttanut ne. Kaikki tämä on sen ansiosta, että heittäydyin työelämän ulkopuolelle. Silloin jaksan olla kiinnostanut maailmasta, jaksan olla luova ja tein uusia oivalluksia. Mä puhuin tässä aikaisemmassakin videossa kyllä niin tästä Alma Tuuman ja se mikä mua tässä muistutti on just siis taas se, että siis kun meillä on työttömiä, jotka ei suorita, Meillä on, meillä on ihan varmasti myös joku ideologinen työtön, joka ei suorita, mutta mä en ole ikinä lukenut, siis voi olla, että semmoinen on, jos jollakin on tietoa, niin linkatkaa, mutta mä en ole ikinä lukenut semmoista artikkelia jostain ideologisesta työttömästä, joka ei jollakin tavalla olisi silleen, mutta tämän, tämän ansiota teen tätä, tätä ja tätä, niin kun, ja se on yleensä jotain semmoista suorittavaa, jotain, että osaan kymmentä kieltä ja tota, <coughs> teen mahtavaa sisältöä ja taidetta tai jotain muuta vastaavaa. Hetkinen, miten se, oliko se sossuta, oliko se sossutatu, ne, olisikohan se itse asiassa ollut, mä aloin miettiä. Ää, Punavuoressa asuva joo. mm Joo, ehkä tässä oli. Mut mä, mä en nyt jaksa lukea niitä kaikkia artikkeleja, mitä siitä kirjoitettiin. sitä ei vähän aikaa ollut, että olisi lukenut semmoista artikkelia. Voinko tämän striimin laittaa tuohon kela hakemukseen? Mikä ettei? Nykyään hän elättää itsensä vain osittain tuella. Sanottu suuri osa kulttuuriväestö, mutta joo. Tai sitten toki on kulttuuriväkeä, jotka on periöitä. Ja tuota, ne pystyy elämään pelkästään sillä, että niillä on tosi paljon asioita, jotka vaan tuottaa rahaa ihan sama, niin kuin, että niitä ei tarvitse tehdä mitään. No, toki on jotain hallinnointiin liittyviä asioita, jonka kyllä voi ulkostaakin, jos haluaa. Ja käsittänyt, että tämä on aika yleinen päätös kyllä tehdä näin. Tai sitten se on niin kuin, tosi vähäistä se hallinnointi. Riippuu toki, että mikä se varallisuus on ja mitä omistaa ja millä tavalla. Tuuva saa rahaa esimerkiksi apurahoista, satunnaisten freelance-toimittajan töistä ja puhujakeikoista. Joutilaaksi heittäytymisen ansiosta olen tullut paljon hyödyllisemmäksi yhteiskunnan jäseneksi. Yhteiskunta tarvitsee erilaisia ihmisiä. Professori Hallama on iloinen siitä, että Alma Tuuva löysi polkunsa joutilaisuuden kautta. Se on hieno homma, vaikka se onkin sääntöjen vastaista. Kiitos sosiaalietiikan professori. Jotkut voivat tehdä noin vain siksi, koska suurin osa osallistuu talkoisiin. Äh, tähän ei pidä paikkaansa, koska siis, se on ihan täysin järje se on niin sosiaalipoliittinen päätös, miten järjestelmä toimii. Et meillähän voidaan muodostaa järjestelmä sillä tavalla, ja siis tähän pätee kaikkiin yhteiskuntiin, koska äh, ihmiset tekevät töitä, että ne pysyy elossa. Et, tai sitten ne pyrkii välttämään äärimmäisen vaikean tilanteen, kuten se, että ne asuu sillan alla. Mutta mehän voidaan sosiaalipoliittisesti muodostaa yhteiskunta niin, että suurin osa, osa talko, suurin osa osallistuu talkoisiin ja suurin osa siitä varallisuudesta kertyy paljon pienemmälle osalle. Ja me voidaan systemaattisesti säätää sitä, kuinka paljon se kertyy pienemmälle osalle. Niin Tämä ei väitteenä pidä yhteiskuntien liittyen paikkaansa. Yhteiskunnassa tulee aina olemaan ihmisiä, jotka eivät sopeudu syystä tai toista samaan muottiin kuin valtaosa ihmisistä. Yhteiskunnassa on ja pitää olla tällaista epäsointuisuutta ja sopeutumattomuutta. Niissä elää haasteellisia asioita, mutta myös luovuutta ja vaihtoehtoja, jotka toimivat kimmokkeena uusille ideoille ja muutoksille. Öö, joo, selvä. Kiitos sosiaalietiikan professori. Mä ehkä muuta kantaa. Ehkä me ei tarvi haastella etiikan professoreita. Hänen antiensa tässä oli puhua toimijuudesta. Kiitos tästä ammattitermistä. Mm, se se niin toimijuus Että ihminen päättää toimia Voi toimia Me voidaan myös lu tota, luoda ihmisille toimijuutta Ihmiset voi itse ottaa toimijuutta Hyvä tämmönen mo mor mora Moraalisen termi Voidaan myös puhua osallisuudesta Moraalisesta agenteista. Joo Mä en tiedä, mitä muuta tästä voi sanoa. Hieno homma.